Se olisi helmikuun ensimmäinen päivä ja Suosliiton toimisto, neuvotteluhuone, V-login aika. Ajattelin puhua tänään semmoisesta perusjutusta, mitä me täällä tehdään tasaisin väliajoin, eli hallitustyöskentelystä. Meillä on hallituksen kokous ensi viikon maanantaina ja hallituksen pöytäkirjathan tulee luettavaksi tuonne meidän verkkosivuille, eli sieltä varmaan moni teistä on jo käynytkin katsomassa tai säännöllisesti käy katsomassa, että mitä siellä tapahtuu, mistä siellä puhutaan ja mistä siellä päätetään. Mä ajattelin ottaa tuon maanantain kokouksen silleen vähän etukenossa tähän V-login aiheeksi ja vähän kertoa, mitä siellä tapahtuu ja minkälaisia asioita siellä puhutaan. Meillä on esityslistalla nyt maanantaina niin 26 asiaa. Tämä on aika paljon. Yleensä ei ole ihan näin paljon, mutta yleensä sitten kun edellisestä kokouksesta on jonkun aikaa mennyt tässä nimenomaisessa tilanteessa nyt varmaan 6-7 viikkoa, niin sitä asiaa vaan kertyy. 26 asiasta tällä kertaa puolet on hallituksella niin sanottuja tiedoksiasioita, jotka sinne kirjataan sinne pöytäkirjaa, mutta niitä käydä siellä läpi, ellei joku halua sitten nostaa niitä esille tai kysyä jostain asiasta. Mutta ne on tiedoksi, joten hallitus pysyy myös hyvin perillä ja myös te pysytte, jotka käytte lukemassa niitä pöytäkirjoja, niin pysytte perillä, että mitä siellä on tapahtunut. Se tekee sen, että siellä on 13 asiaa tällä kertaa, joihin hallitus tulee enemmän tai vähemmän pitkäksi aikaa pysähtymään. Osa varmaan menee helpommin ja osasta syntyy sitten varmasti enemmän keskustelua. Mä ajattelin, että mä avaan ihan muutaman tuosta, mitä siellä tapahtuu. Jokaisessa hallituksen kokouksessa, kun me puhutaan taloudesta, ja varsinkin nyt, kun meillä on haastava tilanne, niin käydään läpi, mikä se tämänhetkinen tilanne on. No nyt, kun on ensimmäinen kokous tänä vuonna, niin käydään läpi viime tilikauden tulos ja sitten se, mitä on alkuvuonna tapahtunut. Tietysti nyt, kun on kuukausi kulunut tätä tilikautta, niin me ei pystytä varsinaisesti mitään muuta sanomaan kuin, että onko ollut jotain yllätyksiä siellä, että joko nyt heti alkuvuonna tai sitten onko meillä tiedossa jotain yllätyksiä. Mutta semmoiset asiat käydään läpi. Hallitus tulee hyväksymään tilinpäätöksen ja allekirjoittamaan sen sitten tässä ennen vielä liittokokousta. Siitä päästäänkin siihen liittokokoukseen, eli yksi hallituksen tehtävä on määrittää se liittokokouksen ajankohta. Se on maanantain listalla. Sitten meillä on kehittämisryhmiä tai jotkut sanoo valiokunnia, kun me ollaan sanottu kehittämisryhmiksi niitä, niin työryhmät tai työryhmiksi ehkä vielä paremminkin, niin työryhmät käy vastuuhenkilönsä johdolla läpi sen tämänhetkisen tilanteen, että käydään sellainen update, että mitä siellä on työryhmissä tapahtunut. Meillä tuo pöytäkirja jakaantuu strategian mukaan kolmeen osaan, plus neljäsosa on sitten se, mitkä on niinku muut asiat, mitkä ei varsinaisesti kuulu tuonne strategian kolmeen pääkohtaan. Eli strategian kolme pääkohtaa on harrastuskuossin kasvu, inspiroiva lajikuva ja sitten kolmantena huippuskuoss. Ja siellä on nyt esimerkiksi harrastuskuossissa, niin käydään läpi seurojen antamat vuosi-ilmoitukset, jotka jokainen seura on hienosti palauttanut. Vuosi-ilmoitukset, jäsenmäärät ja katsotaan, että miten ne on kehittynyt verrattuna vuoden takaiseen. Sitten tuossa inspiroivassa lajikuvassa, niin siellä on esimerkiksi semmoinen asia, kun pääkaupunkiseudulle rakennettava Suos-akatemian yhteistyössä Urhean kanssa, niin on suunniteltu tällaista niin kuin jonkunlaista upliftia sille tai semmoista niin kuin tason nostoa. Ja sitten liittyy moneen asiaan, sisältää monta asiaa, mutta semmoinen käydään läpi. Sitä on tehty viestinnän kehittämisryhmässä. Ja sitten esimerkiksi huippuskuossissa niin puhutaan EM-kilpailuista, eli siellä on U17, U19 ja aikuisten EM-kilpailut on tänä keväänä. Ja niistä sitten alustetaan vähän ja katsotaan joukkueiden kokoonpanoja ja niin edelleen. Vähän tuosta EM-kisan valinnasta, niin hallitushan käytännössä tekee valinnat, mutta meillä kunkin maajoukkueen ryhmä vastuu valmentaja
käytännössä ehdottaa joukkuetta tiettyjen kriteerien perusteella ja sitten hallitus ei enää lähde sitä, niitä valintoja siellä, pelaajavalintoja miettimään, että pitäisikö sittenkin ottaa toi pelaaja, kun se on nyt pelannut hirveän hyvin viime aikoina. Me hallitus käy läpi sen, että onko ne valinnat tehty kriteerien mukaisesti, ja sitten jos ne on, niin sitten hallitus hyväksyy. Sitten muissa asioissa, pari nostoa sieltä. Siellä on esimerkiksi hyvinkin päivän polttava asia, eli venäläisten ja valkovenäläisten urheilijoiden kilpailuoikeus kansainvälisissä kilpailuissa. Siitä meidän pitää muodostaa jonkunlainen mielipide. Ja sitten toinen asia, mikä siellä oli viime kokouksessa, mietittiin sitä, että kerättiin ideoita siihen, miten meidän pitäisi hyödyntää tätä, kun SQOS on olympialaisissa 2028 Los Angelesissa, että miten me pystytään hyödyntämään sitä faktaa, ja viime kokouksessa kerättiin ideoita, ja nyt on sitten niin kuin käytännössä niiden arviointi ja sitten jonkinlaiset toimenpiteet, että mitä me lähdetään tekemään sitten. Siinä lyhyesti, ei kaikki asiat tietystikään ollut siinä, mutta lyhyesti yksi tuommoinen tiedoksi asia liittyy SM-kisoihin, jotka pelataan reilun viikon päästä Talihallissa, ja ihan mukava määrä. Meillä on vähän enemmän pelaajia kuin vuosi sitten, mikä on tietysti oikea suunta ja tosi hienoa. Ja näyttäisi ihan mielenkiintoiselta siinä mielessä, että lähes kaikki maan parhaat on mukana. Ja siellä on paljon, mutta jonkun verran myös ihan uusia naamoja SM-kisoissa, niin tosi, tosi kiva. SM-kisoihin pelaaville tiedoksi, että lauantaina tullaan järjestämään banketti, tämä järjestetään Talihallissa, eli tarkoituksena on laittaa tämmöinen oikein vanhan ajan SQOS-banketti pystyy ja hankitaan ruokaa sinne ja live-musiikkia, ja joo, meikäläinen ei tule soittamaan tällä kertaa, ollaan palkattu oikeat muusikot siihen, tai oikea muusikko tällä kertaa tuohon live-musiikin tuottajaksi. Ja semmoisella ajatuksella, eli pelaajat tietysti tervetulleita, mutta myös sitten avekit ja myös muut, että jos haluaa tulla bankettiin fiilistelemään, niin infoa siitä tulee toivottavasti jo huomenna. Siinä tuommoinen hallituspainotteinen B-log. Kevät jatkuu kiireisenä ja seuraava V-log tietysti kuukauden päästä ja katsotaan, missä silloin mennään. Hyvä juttu, nähdään toivottavasti SM-kisoissa, jos ei, niin sitten ennemmin tai myöhemmin. Heippa!